Epo. Kettu. Paikalla. Rusakko. Paikalla. Ilves. Paikalla. Tupakkamies on aina tupakkamies. Tehtävänne. Iskette vihollisen elävään ja materiaaliseen voimaan kaikkialla sen hallitsemilla alueilla. Tämä hiirenpaska tässä on Luxemburg. Noin Forssan kokoinen alue. Ja tietäkää, että tälläkin hetkellä siellä vittuillaan meille ankarasti. Se on loppu! Tehtävä suoritetaan nopeasti ja tehokkaasti, joka jälkeen poistutte alueelta oman harkintanne mukaan. Ilmavoimat kuljettavat teidät vihollisen ilmatilaan kello 19.30 aukeavat laskuvarjot. Onko kysyttävää? Tarkistakaa kellot. Poistukaa! Ja muistakaa, Talan paskalukset soittivat tännekin ja haukkuvat homoksi!